Mun nimi on Elias Paavilainen. Mä toimin Jobilonilla myynnin parissa. Mä oon täällä pari vuotta toiminut. Mä nimenomaan vastaan tästä Suomen puolen myynnistä. Ja pähkinänkuoressa vaan mitä Jobilon tekee, me myydään rekrytointijärjestelmää, joka on hyvin muokattavissa oleva yrityksellä ja pyritään olla enemmänkin lähellä asiakasta ja panostaa hyvin paljon siihen asiakaskokemukseen, eikä vaan rekrytointi, että olla vaan rekrytointijärjestelmän toimija. Mutta mun ei ole tänään tarkoitus puhua niinkään meistä yrityksenä, vaan meillä on tänään mielenkiintoinen aihe. Mä oon erittäin iloinen, että mä oon saanut 3 eri organisaatiosta asiantuntijoita puhua aiheesta, mikä koskettaa tällä hetkellä meitä kaikkia. Ja mä voisin alkaa esittelemään pikkuhiljaa ihmisiä. Eli meillä on täällä tänään Lauri Vaisto, Principal-konsulttina Duunitorilta. Mahtavaa, että olet täällä. Kertoisitko ihan lyhyesti vähän itsestä? Mä pelkäsinkin, että sä aloitat musta, mutta tosiaan Lauri Vaisto, terve. Duunitorilla mä vedän siellä meidän tämmöistä strategia- ja työnantajabrändikokonsultoinnin tiimiä. Meitä on 5 konsulttia siellä, jotka erityisesti isompien työnantajien kanssa miettii osaamisen merkitystä liiketoiminnalle, strategiassa onnistumiselle. Mietitään, että miten me muotoillaan viestit sillä tavalla, että ne puhuttelee kohdeyleisöä ja mietitään ikään kuin sitä brändin rakentamista vähän pidemmällä kaavalla. Tuossa itse asiassa yksi meidän vieraista tuli sanomaan, että hän on käyttänyt yhtä meidän tutkimusta just työssään lähteenä. Se on myös yksi juttu, mikä on mulla pöydällä. Eli tehdään hyvin paljon tämmöistä työelämätutkimusta, kansallinen rekrytointitutkimus kattotermin alla. Ja tutkitaan sekä ammattilaisten tekemistä rekrytoinnissa, työnantajabrändeissä, että myöskin sitten työnhakijoiden toiveita, odotuksia, pelkoja. Ja sen verran voin puffata, että meiltä on itse asiassa uusi tutkimus tulossa tuossa kuukauden päästä, eli sitä voitte sitten odotella ja selailla. No niin, mahtavaa. Kiitos Lauri. Sen jälkeen meillä on Hanni Lehmusvirta täällä rekrytointipäällikkönä LähiTapiolalta. Oikein paljon tervetuloa. Kiitos. Kerrotko kanssa vähän itsestä? Joo, ei tule ihan yhtä pitkää spiikkiä. Mutta tosiaan Hanni Lehmusvirta, vedän LähiTapiolassa rekrytointitiimiä ja on tosi kiva olla täällä tänään. No niin, kiva, että olet täällä tänään. Ja sitten meillä on viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä missään nimessä Marjukka Laakso, joka toimii täällä Chief of Recruitment and Services. Oikein mahtavaa, että olet täällä. Kerrotko kanssa ihan lyhyesti vaan, että kuka olet ja mitä teet? Kiitos. Eli Cleveriltä ja me ollaan tällä hetkellä Cleverin upeissa tiloissa. Ja ihanaa, että saatiin tämmöinen aurinkoinen elokuun päivä vielä, niin voidaan mennä tuonne kattoterassin puolelle sitten keskusteluiden jälkeen nauttimaan. Vedän Cleverillä rekrytointipalveluita Suomessa ja Ruotsissa. Ja Clever lyhyesti, rekrytointitalo, henkilöarvioinnit, tämmöinen skills first hiring on meidän sydäntä lähellä. Hienoa. Kiitos. Kiitos kun olet täällä. Sitten voitaisiin mennä päivän ensimmäiseen kysymykseen. Se tulee kategoriasta hakijaviestintää. Tähän voisi Hanni vastaa vaikka ihan ensimmäiseksi, että mitkä ovat sun mielestä yleisimpiä sudenkuoppia hakijaviestinnässä, jotka voivat heikentää hakijakokemusta ja kuinka näitä voidaan välttää? Joo. Jokainen rekrytoija tietää, että viestinnässä haastavinta on se viestintä ja se, että hakijan näkökulmasta niin tärkeintähän on se, että hakija tietää, että missä mennään missäkin vaiheessa. Ja tietenkin se isoin sudenkuoppa on se, että se viestintä unohdetaan. Ja se tuntuu tosi ikävältä, että edelleen tosi moni hakija sanoo, että vitsi, kiva saada niin kuin edes tämä ei-kiitos-viesti. Niin, kyllä. Ja kun oikeasti se pitäisi olla niin kuin jatkuvaa, kandidaatin pitää tietää jatkuvasti, että missä vaiheessa se prosessi on menossa ja mikä hänen asemansa siinä on. Mielestäni on hyvä muistutus se, että ei ole tietoa, itse asiassa on tietoa sille kandidaatille. Eli sekin, että laitetaan perjantai-iltapäivästä viesti, että mitään ei tapahtunut tällä viikolla tämän haun osalta, niin sekin on tietoa sille hakijalle. Rekrytoijasta se ei tunnu siltä, mutta näin se on. Mä sanoisin, että varmaan aika usein se kysymys ei ole niinkään siinä, että lähetäänkö mä nyt sen mailin vai en, vaan se ongelma on rakentunut jo aikaisemmassa vaiheessa. Eli onko se rekrytointiprosessina suunniteltu sillä tavalla, että sitä pystytään vetämään tietyssä aikataulussa, onko siellä milestoneja, että milloin laitetaan viestiä kenellekin ja näin päin pois. Että siinä varmaan niin kuin suurempia haasteita työnantajilla on. Mun mielestä on ihan superhyvä pointti, että itse lähtökohtaisesti haluan ajatella niin kuin rekrytointia
prosessina silleen, että siinä on niin kuin just nimenomaan milestoneit ja siinä vaiheessa, kun lähdetään hakemaan, niin silloin on tiedossa jo se, että missä vaiheessa on ensimmäiset haastattelut, koska on toiset haastattelut, tuleeko sen lisäksi jotain muuta ja mikä on se niin kuin tavoiteaika saada se maaliin. Ideaalitilanteessa niin kuin läpinäkyvyys on aina hyvästä ja se, että mun mielestä jokainen rekrytoija voi miettiä sitä, että pitäisikö se niin kuin ehkä kertoa ihan siinä haun niin kuin aloitusvaiheessa kaikille hakijoille, että tämmöinen aikataulu meillä on. Tiedän, että jotkut tekee sitä, mutta tiedän, että suurin osa ei tee sitä. Toi kuulostaa tosi hyvältä. Mulle ei ole tullut vastaan vielä tällaista niin kuin mun työhakemuksissa, että olisi tavallaan esitetty, että on vaikka 5 viikkoa se hakuaika, mutta sehän niin kuin heti asettaisi tietyt raamit sille hakijalle kanssa, että missä mennään. Ja se on vähän pelottavaa rekrytoijalle. Niin, että, mä ymmärrän sen. Sanotaan sitten näkee tämmöisissä isoissa hauissa vaikka kesätyöt ja muut. Mun mielestä se on ihana tapa, että jo siinä ilmoituksessa kerrotaan, että viikolla 8 tapahtuu tämä, viikolla 9 haastattelut. Jos ei mitään ole tapahtunut silloin, niin et ole ehkä edennyt tyyppisesti. Mutta sitten mä tunnistan myös rekrytoijana sen niin kun, että kun sä laitat ne odotukset, niin sitten ne on myös pidettävä. Niin. Että paineistaa itseänsä siinä. Ymmärrän. Mä luulen, että tämmöiset niin aikataululupaukset, niin ne on tyypillisimpiä nimenomaan ison volyymin rekrytoinnissa, missä se on oikeasti pakko suunnitella, että mitä tässä tapahtuu. Mutta sitten taas niin kun, sanotaan hyvin korkean, hyvin halutun osaamisen rekrytoinneissa, kun ei ole oikeastaan varaa päästää sitä kandia missään vaiheessa ikään kuin lipeämään, niin siellä ehkä mietitään enemmän tämän tyyppisiä kysymyksiä. IT-ala on aika tyypillinen, mistä tämän tyyppistä viestintää löytyy. Joo, hyvä. Sitten vähän samaa aihetta sivuten uudelleen, että mitä hakijaviestintää voidaan personoida ilman, että siitä koituu valtavasti lisätietoa ja jos sulla on, Hanni, jakaa mitään vinkkejä henkilökohtaisia, millainen on hyvä personoitu massaviesti, niin varmasti mielellään kaikki kuullaan se. Toi on vaikea kysymys. Erityisesti niin kun, jos laitetaan massahakuja, niin silloin se, että sä haluat antaa kaikille niin kun jotain, niin se on tosi vaikeaa. Mutta ehkä niin kun semmoinen sopivan kokoinen massahakijoita, että ei ole just tällaista niin kuin isoa porukkaa, mitä haetaan, niin oletettavasti ei ole sitten ihan niin paljon hakijoitakaan, niin jos heille niin kuin pystyy kertomaan, että nyt me edettiin tällaista niin kuin taustaa omaavien henkilöiden kanssa tai että on tullut näin ja näin paljon hakijoita ja syy sille, että miksi juuri sinun kanssa ei edetä on, mikä se sitten onkaan. Mutta totta kai, että jos sä alat jokaisesta ihmisestä niin kuin personoimaan sen viestin, niin siinä totta kai menee tosi paljon aikaa. Siinä saattaa tulevaisuudessa ehkä jo nyt auttaa vähän automatiikka myös. Kyllä, samaa mieltä. Mulla tuli itse toinen kysymys tuosta vaan mieleen, että ehkä tämmöisissä pidemmissä rekrytoinneissa, missä haetaan niin kuin tosi vaikeaa osaamista olevia henkilöitä, niin onko näissä sitten silleen tavallaan, varmaan se skouppikin on pienempi, niin ehkä on helpompi sit priorisoida niin kuin enemmän personoitu siitä viestistä siinä. Mutta mitä isompi se viesti on, niin sanomatta selvää, että tavallaan helpommin se menee generiseksi ja pitääkin vähän niin kuin mennä siinä. Mä oon itse huomannut sen, että silloin kun laittaa vaikka isolle massalle tämmöisen hyvin pelkistetyn ei-kiitos-viestin, että valitettavasti et tullut nyt valituksi, niin harvoin rekrytoija saa sieltä mitään takaisinpäin. Ja sitten ne kerrat, kun sä haluat personoida, sä haluat antaa sitä lisäinfoa, sä laitat sinne, että näin paljon hakijoita, tässä haussa painotimme näitä asioita, oli tärkeä tämä tausta, englannin kielen taito, tämä. Sitten kun sä laitat sen, niin sieltä tulee 10 viestiä, missä hakija on siellä, että kyllä minäkin puhun englantia, miksi minä en päässyt haastatteluun asti. Niin se on joskus niin kuin, ei niin kiitollista rekrytoijalle yrittää tehdä se personointi, koska siellä on niin tietenkin, niin kun, saattaa olla hyvinkin tilanne, että sulla on 200 hakijaa, joista 150 saattaa olla hyviä, päteviä siihen tehtävään. Ja se on välillä kauheata tässä rekrytoijan työssä. Kyllä. Tosi hyvä pointti. Itse ollut ajatella. Tuleeko Laurilla mitään lisättävää vielä tähän? No mä vähän pelkään, että mä tuun nyt monessa vastauksessa toistaan tätä suunnittelun merkitystä, mutta kyllähän niin kuin se, että jos sulla on niin kuin heti alusta pitäen aika selkeää se, että mitä tässä haetaan. Ja se on ehkä kommunikoitu myöskin siinä ilmoituksessa, jos semmoista on käytetty, niin tietysti siihen pohjaten on aika helppo sit nopeasti myös tehdä se karsinta. Ja
mitä nopeammin, niin sen parempi. Ja tunnistan totta kai myös tämän haasteen, että aika usein niin kuin kaikista pahin mieli tulee silloin, kun on itse yrittänyt tehdä parhaansa ja lähtenyt viilaamaan ja sitten tulee just tämä. Mutta miksi te ette kysynyt multa sitä, että tämäkin multa löytyy? Niin, okei. Ymmärrän. Mulla on itsellä kanssa tuosta hakijaviestinnästä ja personoidusta sillä aikoinaan, kun mä hain Jobilonille töihin ja mä aloitin sen silleen, että mä kirjoitin sopimukset keväällä, sitten mä pidin siinä muutaman kuukauden kesälomaa ja mä aloitin niin kuin työt elokuussa, niin mä sain siinä pitkin sitä kesäaikaakin, niin mulle tuli semmoisia personoituja viestejä vähän, että mitä tapahtuu toivotuksia lomaan. Ja mä en siis silloin tajunnut, että nämä oli personoitu ennen kuin mä aloitin töitä. Tai siis anteeksi, että tämä oli automatisoitu personoitu, kun tajusin. Mutta tavallaan sitten mä tajusin sen, niin mä mietin vaan jälkeenpäin, että miksi se tavallaan tuntui musta niin siltä, niin se oli, että kun Kaarin oli ollut siinä rekrytointiprosessissa munkaan mukana, ja sitten jollain tavalla se Kaarin välittyi tavallaan siitä viestistä, vaikka loppupeleissä siinä oli kumminkin, nyt kun miettii jälkeenpäin aika paljon semmoista geneeristä tietoa, mitä kaikki muutkin, jotka oli silloin palkattu, mutta itselle siitä jäi vaan hyvä fiilis. Et ehkä ne hyvät fiilikset voi sitten ohittaa nämä niin kuin negatiiviset kokemukset tällaisissa. No sitten, miten hakijaviestinnällä voidaan parantaa työnantajan mielikuvaa? No, kyllähän kaikki tietää sen, että jos mitään ei kuulu, niin ei siitä hirveän hyvä fiilis ja eikä jää hirveän hyvä kuva myöskään siitä organisaatiosta. Ja toki voi myös henkilöityä siihen ihan yksittäiseen rekrytoijaankin. Mutta pitää siis niin kun se viestintä on kaiken A ja O, niin siitä kun pitää kiinni, miettii nimenomaan, mä niin tykkään tästä ajattelumallista just, että se niin kun, että on aikataulutettu, voi katsoa jopa niin kuin projektina sitä niin kuin rekrytointia, niin se on vaan helpompi sit hoitaa sitä ja parantaa sitä työnantajan mielikuvaa nimenomaan sen viestinnän kautta. Ja totta kai niin kuin jos on huono kokemus jostain rekrytointiprosessista, niin ei se jää välttämättä pelkästään sille yhdelle ihmiselle, vaan kyllä hän kertoo kavereille myös siitä. Se on ihan totta, ja toisaalta menee myös toistepäin. Että se, että voi olla, että jos joku on ollut tosi mukavassa haastattelutilanteessa ja vaikka ei olisi tullut valituksi, niin saattaa tehdä linkkarin postauksen, että oli muuten ihan huikea. Ja niitä on itse asiassa tullut vastaan yllättävän paljon, koska aika harvoin ihmiset Suomessa mitään niin kuin nimenomaan turhaan positiivista kertoo. Niin, ihan totta. No, tavallaan tuntuu myös surulliselta, että se rima ei tunnu olevan kuitenkaan ihan liian korkealla. Että just toi, mitä sanoit, että yllätytään siitä, että saatiin se ei-kiitos-viesti ja meillä on vaikka Cleverillä prosessissa perjantai-viestintä, että se on niin kuin, totta kai kaikkina viikonpäivinä viestitään, kun on viestittävää, mutta vähintään silloin perjantaina käydään joka ikinen asiakas, joka ikinen aktiivinen hakija läpi, että olenko minä viestinyt, tietävätkö he, missä tämä prosessi menee. Ja tavallaan tuollaisella aika pienellä asialla, ja monesti se on se tekstari, että hei, ei ole mitään muutosta tällä viikolla, niin se kiitoksen määrä, mikä siitä tulee, niin ehkä sitten kertoo siitä, että miten huonolla tolalla se sitten valitettavasti on. Ehkä jos miettii nyt sen nimenomaan työnantajamielikuvan, työnantajabrändin rakentumisen dynamiikkaa, niin siellä on asioita, mitkä vaikuttaa siihen positiivisesti ja negatiivisesti. Mä luulen, että tuo hakijaviestintä on sellainen, että sä voit tehdä hyvän vaikutuksen niin kuin siihen yksittäiseen ihmiseen, totta kai jos sä oot suunnitellut sen hyvin, mutta mä ennemmin näkisin, että sillä hakijaviestinnällä on mahdollisuuksia tärveillä sitä työnantajakuvaa ennemmin kuin rakentaa. Että jos sille hakijalle tulee semmoinen olo, että häntä ei ole nyt kohdeltu tässä ihmisenä, häntä ei ole kohdeltu ikään kuin arvostettuna osaajana, niin kyllä se todennäköisyys siitä, että hän menee kertomaan siitä muillekin, niin on isompi kuin se, että hän menee sitten kertomaan siitä hyvästä kokemuksestaan, vaikka siis sielläkin totta kai tapahtuu. No, tuo on tosi hyvä pointti kyllä. No sitten, että miten hakijoita voidaan pitää sitoutuneita etenkin silloin, kun rekrytointiprosessi pitkittyy. Ehkä tämä on vähän itsensä toistamista, mutta jos tavallaan on jotain muuta lisättävää siihen, niin... Ja ehkä tähän voisi ottaa myös, että mikä on teknologian rooli hakijaviestinnässä, että onko teillä, hyödynnättekö te jotain tiettyä, niin kuin useita eri teknologioita siihen, jos on, mitä ne on? No, meillä ei vielä toistaiseksi ole mitään semmoista tekoälyä mitenkään ihan hirveän aktiivisesti käytössä. Totta kai tietty automaatio on, että mitä meillä on Jobilon alusta käytössä, niin kyllä siellä niin kuin saa jotain semmoista pientä edes. Mutta
ensimmäiseen kysymykseen, niin papukaijana viestintä. Joo, kyllä. Riittävä viestintä. Kyllä. Niin, ja sitten kun se tavallaan skaala tässä teknologiassa on niin iso, että on yrityksiä, jotka ottaa ne hakemukset sähköpostiinsa, niin siinä mielessä teknologian merkitys on ihan valtava. Että ethän se, jos ne tulee sulle sähköpostiin tai sä excelöit, niin, ja sitten on se 100 plus hakijaa, niin se on aika mahdoton tehtävä, eikä ehkä niin kuin järkevää ajankäyttöäkään. Et siinä mielessä se, että on ihan perusrekrytointijärjestelmä ja automatisaatio siellä, niin kyllä se on elinehto sille hyvälle viestinnälle. Kyllä. Oletteko te tutkinut jotain esimerkiksi AI-pohjaisia työkaluja, joita niin mä tiedän, että alalle on noussut paljon semmoisia, mulla ei itsellä mä en kokemusta tavallaan niistä muusta kuin ChatGPT:stä, ja mä tiedän, että meillä on tulossa kanssa myöhemmin, mutta onko kellään teillä mitään kokemusta semmoisesta? No sanotaan tämmöisen, niin kuin, että ollaan varmasti nähty näitä monia, ja nythän ne on kehittynyt ihan hirveällä vauhdilla. Että sanotaan se, että jos on nähnyt demon vaikka vuosi sitten ja ehkä tämmöinen just tekoälyavusteinen hakijaviestintä just, että katsoo vähän CVtä ja sen mukaan personoi niin kun ei kiitosviestintää tai muuta, niin ne on ollut vähän kankeita, mutta sitten me muistetaan se, että tekoäly on tänään huonoin, mitä se ikinä tulee olemaan, niin kyllä se varmasti on se, mihin tullaan menemään. Joo, kyllä. Niin ehkä mä luulen, että tämä on tosi tärkeä näkökulma, että me ei olla ikään kuin rekrytointialana liikkumassa tälleen niin kuin tasajalkaa tässä teknologian kehityksen rinnalla, vaan edelleen itse asiassa vähän niin kuin varastit mun lainin tässä näin. Meinasin sanoa, että täälläkin on varmaan ATS:ien edustajia ja kaikki kilpailee siitä, että kuka on se kaikista käytetyin, niin mä voin sanoa, että sähköposti ihan siis tutkimusten mukaan on edelleen ihan ylivoimainen siinä, että miten käsitellään hakemuksia Suomessa. Tuosta AI:sta puhutaan hirveän paljon. Se ehkä niin kuin, että todellinen käyttö on nimenomaan, niin kuin sanoit, niin aika vähäistä vielä. Liittyy ehkä enemmän siihen niin kuin tavallaan hakijamassan seulontaan ja toisaalta myöskin sitten mainonnan kohdennukseen. Mutta uskon, että varmaan siitäkin tulee aika iso osa, luonteva osa sitä rekrytointia ja hakijaviestintää ajan myötä. Joo. Se on myös, kun mä tiedän, että on tavallaan paljon näitä työkaluja. Syy, miksi me ollaan tavallaan vähän himmailtu siinä on just tavallaan, että me halutaan varmistaa se, että se AI sitten oikeasti tavallaan palvelee siinä tarkoituksessa, koska se millä tavoin se AI koulutetaan, niin se voi myös pahimmassa tapauksessa tavallaan seuloa sitä vieläkin kapeammaksi, niin tavallaan, että siihen pöhinään liittyy myös riskejä, joilla on haluttu myös himmailla siinä vähän, mutta samaa mieltä on, että se tulee varmasti niin kuin olemaan osa sitä rekrytointia. Sitten seuraavaan kysymykseen voisi Lauri vastaa ensimmäisenä, että miten priorisoit hakijakokemuksen suuren volyymin rekrytoinneissa ja sitten ehkä, että mitkä ovat mielestäsi suurimmat haasteet siinä massarekrytoinnissa ja kandikokemuksen ja työnantajamielikuvan näkökulmasta? Tämmöinen lyhkäinen ja hyvin yksiselitteinen ja aika kompleksinen kysymys. Mä nyt, palaan tähän suunnittelun tärkeyteen. Eli käytännössä silloin, jos sä pystyt miettimään, että mikä sen työnkuvan kannalta on oikeasti olennaista. Eli ei pelkästään semmoista hirveät toivelistaa siitä, että tätä ja tätä pitää osata, vaan se, että nämä on välttämättömiä, tämä on ehkä vielä tärkeämpi kuin tämä. Niin silloin sä pystyt rakentamaan sen haun ihan niin kuin teknologisella ratkaisulla myös sillä tavalla, että sä saatat vaikka esittää siihen liittyviä kysymyksiä jo suoraan siinä niin kuin hakuvaiheessa. Ja silloin sä pystyt paitsi yhteismitallistamaan niitä kandeja keskenään, että he on kaikki ikään kuin vastanneet siihen samaan kysymykseen, eikä välttämättä tarvitse niin kuin lähteä etsimään sieltä hakemuksesta niitä avainsanoja, niin silloin sun on mahdollista myöskin laittaa niitä järjestykseen ja niin kuin aika-aikaisessa vaiheessa. Ja mä sanoisin, että tämä on niin kuin yhtäältä teknologinen kysymys. Tämä teknologia on aika pitkälti ratkaistu jo niin kuin monen toimijan osalta, ja mä luulen, että kaikilta löytyy varmaan joku oma semmoinen niin kuin hakupolkunsa tähän näin. Mutta mä sanoisin, että suurempi ongelma siinä on se, että kuka on oikeasti rekrytoimassa, ja se ei ole aina se rekrytoija, tai itse asiassa harvoin on se rekrytoija, vaan siellä on joku esihenkilö, joku liiketoiminnan ihminen, jolta täytyy pystyä vaatimaan myöskin se, että kerron nyt ihan oikeasti, että mitä tästä täytyy osata, ränkkää nämä sillä tavalla, priorisoin nämä, niin silloin meillä on myöskin joku semmoinen, että mitä vasten mä arvioiden niitä kandeja, ja sitten tavallaan tehdään sitä viestintää. Vastasinko mä lähellekään? Kysymyksen kompleksisuuteen mielestäni erittäin hyvä vastaus.
Kyllä. Onko Hannilla esimerkiksi mitään lisättävää vielä tähän? Oli aika tollainen tyhjentävä. Kyllä. Siinä oli hyvät pointit. Ehkä se, mitä sanoin aikaisemminkin, että se ymmärrys siitä massarekrytoinneissa, että kun oikeasti 200 hakijasta 150 saattaa olla päteviä siihen tehtävään, niin se on, että siihen tarvitsee niin kuin jotain sitten monimenetelmäisyyttä, just tämmöisiä niin kuin täsmäkysymyksiä, soft skillsia tietenkin, kun on Clevery käytössä, kyllä. Mutta että se on niin kuin vaikeaa ja se on niin kuin raadollista myös niille hakijoille. Kyllä. Saanko mä esittää kysymyksen nyt teille, jotka ehkä enemmän olette rekrytoinnin kanssa ihan niin kuin hands-on tekemisissä, että miten haastavaa se oikeastaan on saada semmoinen priorisoitu lista sieltä ikään kuin lopulliset asiakkaalta, mitä tässä ollaan hakemassa? On haastavaa, tietenkin paljon eroja, että rekrytoiva esihenkilö kerran vuodessa silloin tällöin vai onko niin kuin kokenut asiassa. Ja sitten toisaalta on myös se, että no saako sitä listaa, tai sitten on myös ongelma, jos saa listan, mutta et mihin se perustuu. Että sehän monesti perustuu sitten henkilön niin kuin omiin ehkä ennakkoajatuksiin, että minkälainen henkilö tässä tehtävässä menestyy. Ja monesti se niin kuin tiimin esihenkilö saattaa olla se paras ja hänellä saattaa olla se tosi validi lista, mutta monta kertaa myöskin sitten siellä listalla on niitä asioita, mitkä oikeasti ei ennusta työssä menestymistä tai ole mitään tekemistäkään sen kanssa. Niin kyllä siinä saa, ja se on ihan hyväkin käyttää sitä ammattirekrytoijaa siinä pallottelussa, koska siellä tulee niitä tyypillisiä, niin kuin, että mulla on myyntitiimi, jossa on se yksi top-performeri, niin mä haluan kloonata hänet. Mutta ehkä onko ne sitten ne piirteet, mitkä ne piirteet on, jotka oikeasti niin kun määrittää se hänen menestymisensä, niin se ei ole helppoa. Niin, ei varmasti olekaan. Mä oon samaa mieltä ja siis mä itse koen, että siinä vaiheessa, kun itse osaa esittää oikeita kysymyksiä, se, että niin kun on miettinyt etukäteen pikkasen ja valmistautunut siihen, että että nämä asiat haluan saada tietää ja sitten myös on sitä rohkeutta haastaa sitä palkkaavaa esihenkilöä just tästä, että onko tämä nyt aidosti niin kun pakko olla. Ja juuri tämä niin kun ihmisten kloonaaminen, niin sitä kuulee aika usein, että meillä on tämä Matti täällä ja Matti on aivan huikea. Jos kysyisi 10 Mattia, niin sitten olisi tosi hyvä. Matti on käynyt reserviupseerikoulun ja tietää kaikesta kaiken, mutta mä luulen, että tuossa on itse asiassa silleen aika tärkeä ajatus myöskin, että silloin kun me ollaan palkkaamassa osaamista, niin aika helposti se kysymyksen asettelu redusoituu siihen, että mikä sen yksittäisen osaajan osaaminen on ja mitä bokseja se tikkaa niin sanotusti. Mutta loppujen lopuksi se, että mikä vaikka ennustaa sitten onnistumista siinä työssä, niin siihen vaikuttaa myös se, että minkälaiseen tiimiin se on tulossa, mitä muuta osaamista siellä on, miten he pystyvät tukemaan toisiaan, miten he pystyvät tukemaan muita onnistumaan. Ja näihin kiinni pääseminen niin ei ole välttämättä kauhean helppoa, jos et sä tee sitä työksessä. Kyllä. Minullakin tulee mieleen tuosta Matista, että semmoinen, joka on tosi high performer ja menestyy tosi hyvin siinä myynnissä, niin sitten tavallaan että ehkä hyvä miettiä sitä, että jos se koko tiimi olisi täynnä niitä, niin toimisiko se sitten välttämättä se tiimi ihan silleen, miten sä ajattelet, että rahaa tulee ovista ja ikkunoista ulos. Koska ne on yleensä semmoisia tietynlailla vähän outlier-ihmisiä monella piirteellä. Niin. Pahimmassa tapauksessa ne high performer matit inhoa toisiaan ja ikään kuin kannibalisoivat toistensa onnistumista, niin, että sekin on vaarana. Kyllä. Joo, joskus se niin kuin tekkirekrystä paljon puhutaan ja se on vaikeaa, mutta joskus se on niin kuin rekrytoijalle se, että ihanaa laittaa sinne LinkedIn-rekrytteriin ne niin kuin teknologiat, että on ne se joku skouppi, mistä lähtee, mutta mikään ei ole niin vaikeaa kuin myyjien rekrytointi. Ja täälläkin on meidän monta myyjää ja te olette huikeita ja silti mä en vieläkään tiedä, että mikä se niin kuin salaisuus on. Kyllä. Nyt tulee mun mielestä mielenkiintoinen kysymys, että oletko käyttänyt jotain yllättäviä tai epätavallisia keinoja hakijakokemuksen parantamiseen Laurille esitetty? Ja jos on, niin onko jotain esimerkkejä, millä on ollut positiivinen vaikutus? No, mä nyt vähän täällä kierrosti vastaan, että tavallaan rekrytointialalla mun nähdäkseni on eletty aika pitkään niin kovan kilpailun alla, että semmoisia niin kuin täysin piilossa olevia nuggetteja, mitä kukaan muu ei olisi keksinyt käyttää, niin niitä on aika vähän.
Et enemmänkin sellaiset asiat, mitkä on saattanut vielä vuosi tai kaksi sitten olla erottumistekijöitä, niin on nykyään hygieniatekijöitä ja semmoisia, mitä oletaan kaikilta. Mutta yksi sellainen asia, mitä voisin ihan yleisesti sanoa, niin liittyy palkkaan ja palkasta kertomiseen, palkka-avoimuuteen. Se me nähdään esimerkiksi meidän alustan datasta, että selkeästi esimerkiksi ilmoitukset, joissa on palkka mainittuna tai palkka avattuna, niin ne performoi huomattavasti paremmin kuin semmoiset, missä se on jätetty ikään kuin tämmöiseen niin kilpailukykyinen verhon taakse. Mä tiedän, että se on kivulias keskustelu, mitä käydään siellä rekrytointivaiheessa, että laitetaanko sitä palkkaa siihen vai ei, mutta mä sanon, että se kyllä kannattaa ja itse asiassa parin vuoden päästä on pakko. Mä oon samaa mieltä. Kyllä se niin kun, siitä tulee jotenkin läpinäkyvämpi olo vaan, jos pystyy edes jonkinlaisen haarukan sanoa siihen palkkaan, niin se, kun vaan se kilpailukykyinen. Se karsii myös semmoisia, siis palkkahan on myös signaali tietyllä tavalla siitä niin kuin osaamisen vaativuudesta, että jos sulla on nyt niin kuin vaikka oikeasti kova palkka siinä ilmoituksessa, se ei tarkoita siihen, että niin kuin ihan jokainen Matti siihen hakee, vaan se signaloi myös niin kuin tietyllä tavalla sitä, että millä tasolla sun osaaminen täytyy olla, niin se helpottaa sitä duunia myös sillä tavalla, että siinä ei hae sit turhia tai ikään kuin tavallaan semmoisia, joille se ei selkeästi ole suunnattu. Kyllä. Tuleeko teillä mieleen mitään tämmöistä niin kuin epätavallista keinoa hakijakokemuksen parantamiseen? Tai sitten jos tulee vaan joku hauska tarina mieleen, joka on jäänyt jollain tavalla mieleen liittyen tuohon. No, mulla tulee mieleen hauska tarina. Joo. Mä en tiedä ketään ihmistä, ketä tykkäisi ryhmähaastatteluista. Ne on todennäköisesti enemmän tai vähemmän kiusallisia. Mutta meillä muistaakseni vuosi sitten niin, haettiin yhteen tehtävään useampia henkilöitä ja järjestettiin tämmöinen niin kuin ryhmähaastattelupäivä, ja puolipäivää. Ja sinne kutsuttiin 7 henkilöä ja sitten he workshoppasivat siellä yhdessä ja kävi sitten palkkaavan esihenkilö ja tiimin kanssa lounaalla ja rekrytoija oli siellä kanssa mukana. Ja se niin kuin puolin ja toisin tutustuminen, niin se oli niin kuin upeata ja siitä jäi tosi hyvä fiilis ihan kaikille osallistujille. Näistä 7 henkilöstä 4 palkattiin niin kuin niihin, mitä nyt haettiin. 3 ei tullut valittua, mutta he tykkäsivät siitä prosessista niin paljon, että he muisti meidät ja me muistettiin heidät. Ja tällä hetkellä he kaikki 3 on meillä töissä muissa tehtävissä. Okei, mahtavaa. Joo. Se oli upea. Muistatko yhtään, tai voit antaa tämä esimerkkiä vähän, minkälaisia ne workshop-tehtävät oli? Tai mitä niissä sitten haettiin? Varmaan nyt jotain tiimitaitoja. Joo. Pääasiassa, että miten toimii. Sitten siellä oli simulaatioita ja kaiken näköistä semmoista. Vähän niin kuin pari työskentelyhenkisesti myös. Joo, kyllä. No, mä itse asiassa silloin, kun mä oon hakenut 11,5 vuotta sitten tähän firmaan töihin, niin oli juurikin tämmöinen infotilaisuus rekrytointiassistenttihakuun ja 15 henkeä tuli toimistolle loungeen istumaan ja näin ja tutustumaan ja edelleen sieltä niin kun minä sitten tänne päädyin, mutta edelleen niin kuin siitä hakutilanteesta mulla on edelleen pari ystävää, ketä niin kuin näkee edelleen, vaikka ei edes päädytty samaan työpaikkaan. Niin tuommoisissa on voimaa. Ehkä se on vähän tämmöinen entry-level tyyppisiin hakuihin, että sitten jos on joku chief-positio ja katsoisi, että ketkä siellä on työnhaussa, niin se voisi olla vähän awkward, mutta ihan kiva. Kyllä. Ehkä pitää tuoda noi takaisin. Kyllä. Teillä oli hyvä kokemus ryhmähaastattelusta. Miten hyvin te suunnittelitte sen? Se oli hyvin suunniteltu. Joo. Ei silleen, että kutsutaan nämä ihmiset tänne ja puuhastellaan juttuja, vaan ihan niin kuin hyvin strukturoitu. Ehkä tässä tulee tämä teema just, että kaikki mihin rekrytoinnista ryhtyy, niin pitää olla niin kuin oikeasti mietitty kunnolla läpi. Joo, koska tuossa niin kuin, no ryhmähaastattelut on varmaan semmoisia, mitkä paljastaa paljon asioita, mutta et se ei ole ihan helppo rasti lähteä tekemään. Et samalla tavalla kun ei pitäisi rekrytointipäätöstä perustaa niin kuin yksittäiseen testiin tai vaikka niin kuin yhden ihmisen arvioon tai näin, niin mun mielestä tuo tosi hyvän lisän siihen, mutta et varmasti on myös sillä tavalla, että ryhmähaastattelu on helppo rakentaa sillä tavalla, että siinä pärjää ne, jotka tykkää olla äänessä. Ja se, että miten sä pystyt tekemään siitä tilanteesta semmoisen, että se oikeasti tuo esiin sitä osaamista ja tavallaan sitä yhdessä tekemistä, niin se vaatii kyllä osaamista myös. Kyllä.
Tuo oli tosi hyvä pointti. Mulla tulee mieleen itse joskus nuorempana, kun on hakenut ihan eri aiheista, mutta olet hakenut vaikka asuntoa ja sitten sinne tulee samaan aikaan näytille ja sitten se on vähän se, että kuka frendaa eniten sen, niin sitten ei välttämättä korreloi sen vuokralaiseksi, niin samahan se on tossa. Kyllä. Sitten voitaisiin kysyä tämmöinen, että mikä rooli on hakijakokemuksella parhaiden osaajien houkuttelemisessa? Sitten voi miettiä, että mitä hakijakokemus, positiivinen tai negatiivinen, sitten vaikuttaa siihen työnantajan mielikuvaan. Siitä me ollaan ehkä vähän sivuttu, mutta jos tulee, Lauri, stage is yours. Mä luulen, että niin kun puhutaan oikeasti käytännön hakijakokemuksesta, niin tässä on kaksi ihmistä, jotka osaa vastaa siihen paremmin, mutta mä ajattelisin ehkä sillä tavalla, että silloin kun organisaatiossa aidosti mietitään hakijakokemusta, niin se on jo hyvä merkki siitä, että ollaan kiinnostuneet ihmisestä ja ollaan kiinnostuneet siitä, että minkälaisen kuvan me annamme työnantajana itsestämme tämän kokemuksen kautta. Mä sanoisin, että jos me nyt tavallaan otetaan ihan vaan tämmöisen niin kuin otoksena vaikka tämä porukka, joka on tässä tilassa, niin tehän ootte nyt niin kuin sitä niin kuin hakijakokemuksen eliittiä ihan jo pelkästään sillä, että te ootte täällä ja ootte kiinnostuneet oppimaan tästä asiasta lisää, keskustelemaan tästä asiasta. Mutta sitten jälleen kerran niin kuin meidän työmarkkina on aika laaja ja mä voin sanoa, että on hyvin paljon työnantajia, joita ei kiinnosta tämän tyyppiset keskustelut ihan hirveän paljon. Mutta toisaalta myöskään kaikki ei samalla tavalla kilpaile niistä osaajista. Et siinä vaiheessa, kun sä oikeasti joudut pistämään kaiken likoon siihen, että saat parhaat osaajat, niin silloin sä et voi sivuuttaa hakijakokemusta ikään kuin sen työnantajakuvan rakentajana. Kyllä. Tuo on hyvä pointti, että sen huomaa tietenkin me tehdään niin kuin asiakkaille rekrytointia, niin kyllähän isoin merkitys on sillä, että kuinka tunnettu se brändi on. Että sitten kun siellä on iso logo, niin hakijoita tulee. Niin se olisi mielenkiintoista tietää, että miten tavallaan tuntuu, että tämmöisten isojen nimien ei välttämättä edes tarvitsisi käyttää siihen niin paljon resursseja, aikaa. Tiedän, että monet silti käyttävät. Ja sitten taas, että jos sä et ole niin tunnettu, kilpailet siitä kaikista halutuimmasta talentista, niin silloin sulla on vähän niin kuin pakko panostaa siihen. Kyllä. Jos vähän nyt kun sanoit tämän tunnettuuden, niin pakko ottaa tuosta vielä vähän kiinni, että se pelkkä tunnettuuskaan ei ole nyt niin kuin se avainsana ehkä sitten niin kuin loppuviimeksi. Että sä voit olla tosi tunnettu, mutta oot sä tunnettu niin kuin niistä asioista, mitkä on olennaisia sitten sen rekrytoinnin kannalta. Mä itse puhun usein semmoisella termillä kuin Marimekko-syndrooma. Ja tämä ei oikeastaan liity nyt niin kuin Marimekkoon suoraan, mutta tavallaan sen kaltaiseen tilanteeseen, että sulla on tosi voimakas kuluttajabrändi, kaikki tietää teidät ja sitten kun teillä on haku auki, niin sinne tulee niin kuin tosi paljon tavaraa sisään. Kaikki haluaa tulla hypistelemään jotain Maija Isolan kuoseja ja elämään semmoista niin kuin mummola elämää siellä niin kuin niiden tuttujen tekstiilien syleilyssä. Mutta sitten kun sun pitäisi oikeasti tämän tyyppisenä työnantajana palkata vaikka kansainvälisen hankinnan osaajia, kansainvälisen rahoituksen osaajia, vaikka siis osaajia siihen, että miten me listaudutaan New Yorkin pörssiin, niin se ei hirveästi auta silloin, että teidät on niin kuin tunnettu jostain. Et siinä mielessä niin kuin se pitäisi, siihen hakijakokemukseenkin niin kuin pikkusen vaikuttaa se, että ootteko te muistanut kertoa niin kuin myös niistä asioista, mitkä ei suoraan liity vaikka siihen, että mitä ihminen voi ostaa kaupasta. Se oli tosi hyvin sanottu. Hyvä pointti. Sitten voitaisiin kysyä tämmöinen, että miten organisaatiot voivat mitata hakijakokemusta ja tehdä parannuksia löydösten pohjalta. Tähän voisi ehkä Marjukka vastaa ensimmäisenä. Joo, no miten, niin teknologiakäyttöön tietenkin tässäkin. Ehkä se, mitä mä oon niinku huomannut eroja, se, että mitataanko hakijakokemusta. Et siinähän on monta steppiä, kun sitä voisi mitata. Et heti kun sä oot tehnyt sen hakupolun, jättänyt hakemuksen, se on niinku yksi palikka. Pääseekö sä haastatteluun, miten se on mennyt, miten se kokonaisuutena. Samaan aikaan me tiedetään, että se voi olla vähän ärsyttävää, jos tulisi 5 eri jotain palautekyselyä sähköpostiin. Hirveän moni ei varmaan edes vastaa, mutta sinänsä siinä on aika monta eri kohtaa, missä saattaa tulla niinku erilaisia tuntemuksia. Ja ehkä vinkki myös heille, jotka kenties ostaa rekrytointipalveluita, että kun sitten
rekrytointitoimija kertoo hyvästä hakijakokemuksesta ja näin, niin kannattaa kysyä, että keiltä se niin kuin mittaus on tehty. Koska me ollaan ainakin huomattu tosi iso ero siinä, että jos me laitetaan kaikille niille hakijoille, koko sille massalle kyselyä, vaikka ihan NPS-tyyppistä, tai sitten mitataan vaan niiltä, jotka on päässyt siihen haastatteluvaiheeseen asti. Eli mikä on tietenkin ihanaa, niin yleensä heiltä saa tosi paljon positiivista feedbackia. Tietenkin heillä on se niin kuin henkilökohtainen tuntuma, heihin on niin kuin luotu se side, jolloin vaikka olisikin tullut se ei-valinta, niin yleensä se kokemus on positiivinen. Mutta sitten taas tämmöinen koko massalle niin kuin palautekyselyn laittaminen, niin se on ehkä lähempänä tämmöistä niin kuin kuluttajatyyppistä palautekeruuta, missä se niin kuin, saattaa olla niin kuin huomattavastikin matalampi vaikka tämmöinen NPS-luku, koska sä oot hakenut ja sitten sä saat ehkä sen ei-kiitoksen ja that's it. Joo. Onko? Niin, mä niin kuin ehkä kysyisin taas, että mitä sä niin kuin siinä hetkessä aina mittaat. Että tavallaan se, että jos sä laitat sen kaikille, niin ehkä se kokemus on ollut kuitenkin tosi erilainen riippuen siitä, että missä vaiheessa sitä polkua sä oot sitten ikään kuin poistunut siitä putkesta. Mä uskon myös, että varmaan aika usein on sillä tavalla, että siinä viime vaiheessa haastatellut kandit sitten antaa positiivista palautetta, mutta siinä saattaa olla semmoinen riski myös, että mitä pidempään sä ikään kuin mitä pidemmälle sä niin meet siinä, niin sen enemmän niin invested susta myös tulee siihen. Sä alat vähän niin nähdä itseäsi siinä duunissa. Ja sitten kun sä et pääsekään siihen, niin se alkaa olla jotain, mitä sulla ikään kuin oli, mutta se vietiin sulta pois. Ja siinä mielessä voi olla, että se palaute saattaa olla hyvinkin emotionaalista silloin, jos ei sitä ole hoidettu kunnolla. Eikä se välttämättä ole aina siitä kiinni, että onko sitä hoidettu kunnolla, vaan ihmiset reagoi myös tosi eri tavalla sitten siihen palautteeseen. Mun mielestä niin kuin se ylipäätään palautteen kerääminen on niin kuin tosi tärkeää. Meillä kysytään palautetta hakijoilta kaikilta, ihan niin kuin joka ainoalta, ketä on jättänyt hakemuksen ja ei ole tullut valituksi. Että ne, ketkä tulee valituksi, niin he menee sitten niin kuin, että se ei ole niin kuin relevanttia sitten niin kuin siinä meidän kyselyssä, mutta toki mekin käytetään tätä NPS:ää ja siinähän tarkoituksena on, että annetaan vaan arvosana eikä mitään niin kuin ekstra selityksiä, niin kyllä meillä rekrytointitiimissä seurataan hyvin tarkkaan niitä NPS-lukuja ihan niin kuin haku silleen, että tästä hausta tuli tällainen näin lukema, mitä tässä tapahtui, mitä me oltaisiin voitu tehdä toisin ja yleensä jos siellä tulee notkahdus siinä NPS:ssä, niin huomataan, että itse asiassa tässä ei ole niin kuin menty meidän prosessin mukaisesti, ei ole viestitty riittävästi, haku on venynyt, no onko tästä kunnolla informoitu niin kuin hyvin läpinäkyvästi ja oikea-aikaisesti kandidaatteja. Että kyllä sieltä löytyy semmoisia, että hei, toi oltaisiin voitu tehdä paremmin asioita ja niistä niin kuin tietenkin otetaan opiksi. Joo. Tuleeko sulla jotain esimerkkejä mieleen, vai onko ne nimenomaan tavallaan, jos on tullut niin kuin pienempi NPS niiltä henkilöiltä, ketä ei ole valittu, että mitä ne on ollut, tai millä tavoin sitä on sitten saatu nostettua? Onko se yleensä ollut, että ollaan just unohdettu vaikka kommunikoida selkeästi? Tai niin kuin? Joo, siis jotenkin viestinnässä ollaan epäonnistuttu. Ja totta kai siis on ihmisiä, NPS on siinä mielessä vähän haastava lukema, että on ihmisiä niin kuin minä, ketä antaa aina 7 tai 8, jos on tyytyväinen. Mä annan aina 10. Joo, nimenomaan. Niin se, että kans se niin kuin hakijaryhmä voi niin kuin, kyllä mä väitän, että saadaan hyvin niin kuin erilaisia vastauksia joltain tietyltä porukalta, vaikka entry-level-porukalta, ja sitten joltain niin kuin tosi vahvalta asiantuntijoilta. Toki niissä on myös niin kuin vahvoissa asiantuntijoissa on pienempi massa, ja todennäköisesti heidän kanssa on käyty sit vähän enemmän keskusteluja. Et siinäkin niin kuin kyllä mäkin olen vähän sellainen ysin mies, että tavallaan aina ei vaikea antaa 10 ikinä. Tämä tutkimusmetodikysymys on aina semmoinen, että siitä voisi puhua aika pitkäänkin. NPS:n siellä on muutamia haasteita tavallaan niin kuin tämän tyyppisessä käytössä. Et yksi on se, että kun se on ollut pitkään käytössä ja laajasti erilaisissa konteksteissa, niin aika moni vastaaja on tottunut siihen, että jos ne antaa
kovin alhaisen arvosanan, niin se triggeröi ikään kuin jatkokysymyksen, jolloin saatetaan ikään kuin pelata sitä peliä sillä tavalla, että halutaan päästä tästä nopeasti pois, ettei joudu niin kuin kirjoittelemaan sinne mitään. No sehän tavallaan vie pohjan sitten myös pois siitä, että miten sä oikeasti tulkitset niitä lukuja, koska se pelkkä NPS itsessään ei välttämättä kerro sulle hirveän paljon, ellei sä saa kiinni niistä juurisyistä, että mitkä on vaikuttanut siihen arvosanaan. Tämä on niin kuin yksi juttu. Toinen on sitten se, että NPS, jotta se on oikeasti luotettava mittari, niin vaatii kuitenkin jonkin verran sitä N:ää sinne. Eli siinä kohtaa, jos se vastaajien määrä per ikään kuin arviointi alkaa mennä niin kuin pitkälti vaikka 20 alle, niin NPS saattaa ruveta käyttäytyyn tosi arvaamattomasti ja silloin mä itse asiassa ennemmin katsoisin sitä vastaajien arvosanan jakaumaa ja katsoisin, niin kuin, että mihinkä se osuu siellä, enkä niin välttämättä sitä ikään kuin nettoindeksilukua. Joo, hyviä pointteja. Sitten voitaisiin kysyä semmoinen, että miten organisaatiot voivat varmistaa, että heidän rekrytointiprosessinsa on reilu ja tasapuolinen kaikille hakijoille, jossa Marjukka taas aloitat. No niin, semmoinen pieni kysymys. Mä varastan tuolta sen suunnittelun alkuun. Se on tärkeä heti alkuun. Ja taidettiin mainita myöskin tämä niin kuin monimenetelmäisyys, eli se taisi tulla myöskin sieltä, eli se, että ei luoteta mihinkään, se ei ole CV, se ei ole mikään yksittäinen testi, se ei ole vain se haastattelu, ryhmätilanne, vaan yritetään saada niin kuin monesta eri lähteestä sitä tietoa hakijasta niiden arviointien tueksi. Ja ehkä semmoinen, niin kuin, minkä sosiaalipsykologian aina sanon, että se nöyrä asenne, jos joku väittää, että pystyy tuottamaan täysin objektiivisen rekrytointiprosessin, niin he valehtelee. Se ei ole mahdollista, oli mitkä tahansa teknologiat tai kuinka ammattimaiset rekrytoijat tuottamassa. Että rekrytoijillakin on se niin kuin kaikilla ihmisillä on omat ennakkokäsitykset, ennakkoluulot. Ja se, että sen tiedostaa, että ne on, niin se vie paljon pidemmälle kuin semmoinen ajatus, että 10 vuoden ammattikokemuksella pystyisin jotenkin tuottamaan aina sen objektiivisen ja reilun prosessin. Mutta kyllä se noista lähtee se standardoidut menetelmät, se, että kaikki hakijat käy sen saman polun lävitse, se, että haastattelussa yhden kanssa puhutaan kissoista ja toisen kanssa koirista ja totta kai mä valitsen se, joka puhuu koirista, koska mä oon koiraihminen, niin näitä edelleen näkee valitettavan paljon. Että suunnittelulla niin kuin nämä hygieniatekijät, niin sillä pääsee jo huomattavan pitkälle. Kyllä. Onko siellä Laurilla tai Hannilla mitään lisättävää? Toi oli erittäin tyhjentävä. No mä voin tuosta niin kuin reiluuden kokemuksesta ja oikeudenmukaisuuden kokemuksesta sanoa sen verran, että pienenä tiiserinä, niin tämä on itse asiassa semmoinen teema, mikä tällä hetkellä puhuttelee työnhakijoita kaikista eniten. Nimenomaan se, että kohdataanko heitä oikeudenmukaisesti, onko heillä kokemus siitä, että ikään kuin asiat toimii nimenomaan oikeudenmukaisesti. Ja toinen juttu, itse asiassa tulin tänne suoraan yhdestä johtoryhmävalmennuksesta, missä asiakas halusi nimenomaan varmistaa, että se oikeudenmukaisuus toteutuu heidän koko organisaatiossaan. Ja siellä puhuttiin paljon siitä, että millä tavalla tämä toimii. Mä sanoisin, että jos sieltä keskustelusta poimii yhden asian, mikä on tähän niin kuin rekrytoinnin kontekstiin validi, niin läpinäkyvyyskriteereissä. Tulee sieltä suunnittelusta, että sulla on ne kriteerit, mutta myöskin se, että ne on kommunikoitu sillä tavalla, että ihminen ikään kuin alusta pitäen tietää, että nämä on ne jutut, mitä tässä haetaan, tällä tavalla edetään, niin sitten sulla on jotain, mihin sä ikään kuin peilaat sitä kokemusta ja siitä tulee sitten ikään kuin se kokemus siitä, että oliko se oikeudenmukaista vai ei. Mua rupesi kiinnostaa, kun sanoit, että tämä on semmoinen, mistä tavallaan puhutaan eniten. Onko teillä Duunitorilla esimerkiksi tehty jotain tutkimusta liittyen justiin tähän kyseiseen? No tämä oli just se mun pieni tiisaus tässä näin, että jos kuukauden päivät odotat, niin voi olla, että päästä lukemaan enemmän, mutta sitten jos te niin oikeasti miettii, niin mä luulen, että se on aika ilmiselvää, että se on niin kuin ihan suurimpia tekijöitä ikään kuin paitsi työntekijäkokemuksessa, niin hakijakokemuksessa. Joo, kyllä. Nyt tulee extempore-kysymys, koska se liittyy vähän tähän aiheeseen. Mulle tuli mieleen, mutta mitä mieltä olette anonymisoivasta rekrytoinnista? Onko kokemuksia? Mä tiedän, että Suomessa aika vähän organisaatioita vielä käyttää, Ruotsissa vähän enemmän, mutta se on mun mielestä mielenkiintoinen konsepti. Ja vaikka Marjukka, jos aloitat. Joo.
No meidän alustalla pystyy anonymisoida ja sinänsä kehotan kaikkia kokeilemaan. Ja se niin kuin, miten sekin on päätös, että mihin asti se anonymisointi tehdään. Onko se vaan se niin kuin ensikosketus, CVn-tsekkaus, mihin asti henkilö tavallaan liikkuu putkessa anonyyminä. Ei ole vielä meidän kaikissa hauissa mukana. Viimeksi tällä viikolla taisi asiakas sanoa, että ei kai teillä sitten ole mitään semmoista anonyymiä rekrytointia. Että se on, kuten sanottu, niin kuitenkin organisaatioita on monenlaisia, mutta kannattaa se tsekata ja ehkä just se, niin kuin mitä sanoin, se nöyryys niiden omien ennakkokäsitysten edessä. Just vaikka ihan tämä, että jos haet tehtävään, missä on suomen kielivaatimus ja sitten siellä on hakijoita selkeästi niin kuin, ei-suomalaisilla nimillä, niin se, että tiedostaen antaisi heille sen muutaman sekunnin tai minuutin enemmän sitä lukuaikaa. Et sanotaan, että ei ole vielä semmoista vahvaa suuntaan tai toiseen, mutta ollaan alettu ottaa käyttöön. Mulla ei ole kokemusta. Ollaan puhuttu asiasta, mutta ei ole otettu mitenkään käytäntöön. Mutta sekin, että tämä on niin kuin aihe, mitä on palloteltu jonkun verran. Ja musta tuntuu, että on niin kuin ihmisiä, jotka haluaa ennakkoluulottomasti lähteä ehdottomasti koittamaan asiaa. Ja sitten on ihmisiä, jotka kerran on koittanut ja sitten se, että ei tämä ole hyvä. Ja sitten niin kuin jotenkin, että se keskustelu, mä en ole hirveästi perehtynyt asiaan, mutta musta jotenkin tuntuu, että se on hirveän niin kuin tällä tasolla se juttu. Että niin kuin jotenkin, että ei päästä siihen niin kuin syvemmälle keskusteluun. Ja jotkut, jotka puhuu tästä niin kuin anonymisoinnista, niin se, että tämä asiakas, joka tästä kysyy, niin ymmärtääkö hän, että missä kohdassa se niin kuin voisi tehdä, että onko se siinä alkuvaiheessa tälleen, että jotenkin niin kuin, ihmiset ei välttämättä ihan tiedä, että mistä, että puhutaanko samoista asioista. Tuli vähän sellainen retrofiilis tässä rekrytointialalla on aina semmoisia ikään kuin hot topickeja. Me ei olla vielä puhuttu monimuotoisuudesta tässä näin, mutta tänä vuonna kukaan ei ole puhunut mistään muusta. Jos me oltaisiin viime vuonna istuttu tässä näin, niin tämä olisi kaikki pyörinyt AI:n ympärillä. 3 vuotta sitten anonyymi rekrytointi. Ja nyt se niin kuin tavallaan tulee tämmöisenä, että ai niin, sekin on siellä mukana. Anonyymi rekrytointi musta tuntuu ymmärrettiin alun perin niin kuin ihan väärin, että siinä niin kuin tosi monet lähti lähestyä sitä sillä tavalla, että joo, että nyt pannaan silmät kiinni ja valitaan tuolta noin paras. Ja se on niin kuin just näin, että se, että missä vaiheessa se anonymisointi tapahtuu, niin on ikään kuin olennainen kysymys. Ja sä et voi palkata ketään niin kuin oikeasti silleen, että sä et tapaa sitä ja vähän keskustele. Mutta että se voi totta kai ikään kuin tavallaan niitä semmoisia ajatusvinoomia loiventaa siellä alkuvaiheessa, jossa ihan oikeasti ja aidosti pystyt karsiin sieltä vaikka iän, sukupuolen, nimen, kulttuuritaustan. Nämäkään ei ole ihan helppoa juttuja, koska ihan jo pelkästään se, että missä sä oot opiskellut ja niin kuin milloin, niin kertoo aika paljon myös niin kuin muuta niin kuin sun asioista. Nyt ehkä semmoinen niin kuin ihan viimeaikainen nyanssi on sitten se, että jos taas niin kuin halutaan vaikka rakentaa sitä monimuotoisuutta, niin sehän tarkoittaa myös sitä, että sun pitäisi itse asiassa niin kuin rohkaista myös niitä ryhmiä, jotka on aliedustettuja hakemaan ja ikään kuin rohkaista heitä siinä matkan varrella. Ja siihen itse asiassa anonyymi rekrytointi sopii tosi huonosti, koska se just tavallaan poistaa sen mallin sieltä. Eli periaatteessa tärkeää on se, että sä ymmärrät, mitä sä oot ikään kuin tekemässä, mitä sä tavoittelet, ja sen jälkeen valitset sitten työvälineet siihen tekemiseen. Tulee mieleen tästä monimuotoisuudesta ja näin. Meillä on Cleverin business-psykologitiimi on UK:ssa ja myöskin meidän niin kuin tekkitiimi on UK:ssa. Ja he rakensivat meille tämmöisen hakuputken ja siellä oli tämmöiset niin kuin diversity questions. Eli siellä kysyttiin ihan, tai oli mahdollisuus ottaa siellä hakulomakkeelle, että kysytään kaikki niin kuin etnisyydestä ja uskonnosta ja seksuaalisesta suuntautumisesta. Ja minä katson sitten Suomi-linssien läpi sille, että herranjestas, että abort the mission, tätä ei voi näyttää yhtään kellekään. Mutta sitten taas UK, missä se niin kuin kansa on aivan erilainen ja monimuotoisuus on aivan erilaista, niin itse asiassa jos me halutaan tavoitella monimuotoisuutta, niin silloinhan itse asiassa niitä asioita pitäisikin mitata. Mutta se oli aika semmoinen niin kuin silmiä avaava kokemus. Ei olla Suomessa otettu hakulomakkeisiin, mutta...
Toki eri asia on niin kuin tilastoida ja sitten se, että mitä hyödynnetään siinä itse rekrytointiprosessissa, mutta se on just näin. Kyllä. Sitten mä oon kanssa muutama asiakkaan kanssa jutellut tuosta, koska Jobilonissakin tämmöisiä ominaisuuksia on, mutta sitten siinä on tavallaan se balanssi pitää löytää, että jos sä haluat tehdä sen anonymisoivana rekrytointina, niin siitä automaattisesti siitä rekrytointiprosessista tulee vähän raskaampi, koska sun pitää niin kuin sitten esittää sinne tietynlaisia kysymyksiä, että sä voit tietää sen koulutustason ja nämä, mitä sä niin kuin rekryissä, missä voi olla niin kuin, että etsitään osaamista, mitä on vaikea saada, niin sä ehkä haluat pitää sen mahdollisimman yksinkertaisen, että saat sinne sen kontaktin ja näin. Niin sitten siinä on semmoinen hieno balanssi, mutta mä toivon, että AI voisi jollain tavalla, että tulisi joku, että lukaisi CV läpi ja pystyisi jollain tavalla niin kuin tehdä, koska sitä ei tänä päivänä vielä AI mun tietääkseni pysty tehdä, niin ehkä tätä voisi just niin kuin alkupään rekrytointiin hyödyntää. Toki mä oon ihan samaa mieltä, että sä voit tehdä sitä silleen, niin kuin, että tämä oli nyt oikea ja se tuli töihin, että kyllä siinä pitää nähdä ja ihminen ja näin. Ja sitten toi data on myös mielenkiintoista, että sitähän voi kerryttää kanssa justiin, että ikä ja sukupuoli ja kaikkea mitä dataa ja sitten peilata sitä siihen, miten hyvin se niin kuin suhtautuu siihen, minkälaista porukkaa me rekrytään kanssa. Sitten on tämmöinen, että mitkä ovat pitkien henkilöintiarviointiprosessien hyvät ja huonot puolet. Mä oon ymmärtänyt sen, mitä täällä on nyt Cleverin porukan kanssa jutellut, että Suomessa ollaan vähän niin kuin totuttu tämmöiseen, että on niin kuin tämmöisiä vanhempia, onko se niin kuin psykologitoimintataloja tavallaan, mitkä käyttää ne prosessit, saattaa olla aika raskaita. Ja sitten se on esimerkiksi Ruotsissa tämä trendi on aika päinvastainen, että siellä niin kuin kevyemmät tämmöiset arvioinnit on jo ollut pidempään käytössä. Joo, ehkä se ihan perinteinen, että kun puhutaan soveltuvuusarvioinneista, niin ehkä se ensi mielikuva saattaa olla se, että siellä on ne top viimeiset 2-3 hakijaa ja heidät lähetetään sitten 8 tunniksi psykologin pakeille ja on ryhmätehtävää, on palikkatestejä, on persoonallisuustestit, haastattelut ja näitä toki on ja niille varmasti on niin kuin aikansa ja paikkansa. Ehkä käytettyä tämmöisissä niin kuin C-level-tyyppisissä rekrytoinneissa, mutta just kun puhuttiin siitä, että tietyssä kohtaa prosessia hakija on invested, niin voi kuvitella, että jos sä käytät 8 tuntia, niin, kyllä. Otat ehkä vapaa päivänkin siihen sitä varten, niin onhan se raskasta. Niin. Että käyttäisin niin kuin hyvin harkiten ton tyyppisiä. Mä mietin, että onko hyviä tai huonoja puolia. Mä mietin, että onko mitään hyviä puolia siinä, että se on erityisen pitkä se hakuprosessi. Niin. Eli kyllä tämmöiset niin kuin kevyemmät arvioinnit, millä myöskin saa niin kuin jo tosin hyvän ymmärryksen kyykkyyksistä, persoonallisuudesta, niin mä sanoisin, että se on se go-to-vaihtoehto suurimmassa osassa. Ja sitten toisaalta sen ymmärtäminen, että mikään menetelmä, mitä me rekrytointiprosessissa käytetään, mikään arviointi ei takaa onnistunutta rekrytointia. En tiedä, huomasiko moni juhannuksen tienoilla oli Ilta-Sanomissa sosiaalipsykologian professori vähän kritisoimassa näitä testejä, vertasi, että saadaan sama tai ehkä hiukan parempi tulos kuin jos luottaa astrologiaan. Ja sinänsä kunnioitan tätä tiedekollegaa. Se ei ole niin kuin väärässä siinä mielessä, että eihän mikään yksittäinen asia, mikään yksittäinen menetelmä ei takaa sitä työssä suoriutumista. Ja se, mitä sä rekrytointiprosessissa voit tehdä, niin se saattaa myöskin romuttua, vaikka se olisi ihan oikea tyyppi, mutta miten perehdytys, miten johtaminen, miten työkulttuuri, miten tiimihenki, niin ehkä tämä keskustelu on siinä mielessä niin kuin hassu, että mä toivon, että kukaan ei edes väitä, että millään yksittäisellä testillä saataisiin 100-prosenttiset tulokset, 100-prosenttinen onnistumisprosentti rekrytoinneissa. Että kyllä se on se monimenetelmäisyys, minkä takia niitä arviointeja sinne suositellaan. Se, että ollaan niiden todennäköisyyksien ja tilastojen paremmalla puolella. Ja ehkä mä kysyisin tältä professorilta sen, että mikä on se vaihtoehto. Et vaihtoehtohan on se, että jätetään arvioinnit pois ja sitten siellä on vaan Marjukka juttelemassa 45 minuuttia ja haastattelunkin voi tietenkin tehdä niin kuin strukturoidusti, tosi hyvin, ammattimaisesti, mutta jos mä ajattelen itseäni hakijana, niin kyllä mä haluaisin tietää, että tämä yritys käyttää kaikkiin hakijoihin samaa menetelmää, samat kyselyt, samat arvioinnit, kuin että mä vaan jutustelen tunnin mukavia rekrytoijan kanssa. Niin siinä mielessä
arvioinnit käyttöön, mutta ei tarvitse olla pitkä prosessi. Kyllä. Mäkin luin jostain, että olikohan se Googlen joku tutkimus, että oliko se nyt 4-5 stepin jälkeen, niin se hyöty tavallaan heidän tutkimusten mukaan on niin kuin aika olematon. Ja olikohan siitä 4-5, niin se prosentuaalisesti nousi enää tosi vähän siinä. Ehkä semmoinen, mistä en ole kuullut hirveästi puhuttavan, on, että voiko prosessi olla myös liian lyhyt. Ammattirekrytoija tietenkin aina ilahtuu, jos on todella napakka prosessi, mutta meidän kokemus myöskin on, että joskus se voi olla myös liian lyhyt. Että joskus se menee liian nopeasti, jotta se hakija pääsee ehkä siihen, että hän niin kuin on invested ja pääsee jotenkin ajatuksen tasolla mukaan siihen ajatukseen, että vaihtaisi työpaikkaa esimerkiksi, ottaisi uuden työn vastaan. Ja meillä on joskus sitten rekrytointikollegojen kanssa, että jos haku on mennyt ihan supernopeasti, kello 12 on ollut asiakkaan kanssa jatkohaastattelu, asiakas laittaa kello 13.10, että hei, me halutaan valita tämä henkilö, niin me ollaan se, että no, me odotetaan vielä pari tuntia ennen kuin me soitetaan, jotta kandidaatti sit saa tehtyä sen ajatustyön, että miten toi meni, voisiko mä mennä tonne. Mutta joskus voi olla myös liian lyhyt prosessi, mutta sanotaan, että se ei ole mitenkään iso ongelma, kyllä se on se toinen pääty. Onko mitkä on tämmöisiä liian lyhyitä, jos niin kun heittäisit ajalta? No sanotaan, että päiviä. Että kyllä sanotaan, että heti kun puhutaan enemmän 3 viikkoa on niin kuin kiva. Sanotaan, että viikko tai alle saattaa olla tosi nopea. Viime viikolla oli 4 päivän prosessi ja onneksi henkilö otti haasteen vastaan ja lähti uusiin tehtäviin. Mutta että ehkä just se, että kun on ollut se haastattelu ja siitä vaikka heti tunnin päästä tulee puhelu, niin onhan se niin kuin iso juttu. Kyllä. Luulen, että pitkän henkilöarvioinnin hyvä puoli on se, että konsultti voi laskuttaa vähän enemmän siitä. Totta, se on aina pussaa. mutta ehkä noihin henkilöarvioihin ylipäätään se, että mä sanoisin, että aika moni ihminen myös, joka ei niin kuin jatkuvasti ole jossain rekryprosessissa, niin itse asiassa tykkää myöskin siitä, että mitä se testi kertoo hänelle itsestään. Eli siinä tulee myös se itsetuntemusaspekti mukaan. Ja siinä mielessä mun mielestä olisi tosi tärkeää, että silloin kun käytetään testejä, niin ne myös puretaan sitten sen arvioitavan kanssa. Että hän saa siitä jotain semmoista vietäväksi mukaan, vaikka ei välttämättä tulisikaan palkatuksi. Joo, ja siis niin kun, se on tosi ikävää, kun kuulee niitä tarinoita, että kyllä mä tämmöiset arvioinnit on tehnyt, mutta ei kukaan ikinä näitä mukaan läpikäynyt. En mä nähnyt edes palautetta. Niin silleen, että jos niin kun ihminen käyttää tosiaan siihen puoli tuntia, 45 minuuttia, kun hän itse koneella vaikka vastailee kysymyksiin, niin kyllä vähintä, mitä hän voi siitä saada, on nimenomaan se paperi siitä ja sitten se läpikäynti. Kyllä. Kyllä. No, ihmisethän yleensä tykkää puhua itsestänsä, niin voittopuolisen positiivista palautetta kyllä hakijoilta arvioinneista. Kyllä. Mä huomasin just, että tässä on kuule tunti about ehtinyt vierähtää, niin loppuun voisin, että jos yleisöllä herää kysymyksiä, mitä kysyy aihealueesta liittyen, niin nyt on ehkä elämän yksi parhaimpia paikkoja se tehdä. Kerro. Suoraan kysymys ihan otsikosta. Joo. Puhutaan hakijasta versus sit ehdokas. Täällä päätettiin käyttää hakija-termiä. Mites kun tätä on palloteltu, että kumpi on ehkä niin kuin nykyaikainen moderni tapa, hakija vai ehdokas? Mitäs näkemyksiä? Kiperä kysymys. Mulla ei ole tähän semmoista niin kuin sielun paloa tähän kysymykseen. Mä käyttäisin siis sanaa kandidaatti. Niin, se on meidän rekrytoijakieltä. Kyllä. Joo, sanotaan, että mä en niin kuin syty tästä kysymyksestä ihan hulluna, mutta mä luulen, että se varmaan tavallaan niin kuin hakijaa sä voit käyttää periaatteessa myös passiivisesta työnhakijasta, joka ei vielä tiedä olevansa hakija. Et siinä mielessä mun mielestä on vaan niin kuin tärkeää, että me ikään kuin määritellään se termi, mitä milloinkin käytetään. Ja ehkä nyt itse käyttäisin mieluummin ehdokas-termiä, kun nyt kysyit, mutta tuskin tässä käy kauhean huonosti, vaikka puhuttaisiin hakijoistakin. Ollaan sitten itse vaan niin kun puhuttu paljon siitä, että hakija on niin kun sinä olet itse hakija ja sinä olet näin versus, että ehdokas enemmän asettaa
henkilön, ketä hakee siihen, että sinä ihan yhtä lailla meitä arvioit tässä kohdassa. Niin sen takia mietin myös, että onko ihan tarkoituksella valittu, että puhutaan kuitenkin hakijasta vai mikä, mutta kiitos. Kyllä. Herääkö muita kysymyksiä kellään? Minulla tuli ehkä sellainen kiitos keskustelusta, oli mielenkiintoista, kirjoitin muistiinpanoja. Mietin Cleverin Skills First käytännössä rekrytointistrategiaa ja ajatusta, niin onko siihen niin kuin periaatteessa sun mielestä justiinsa mikä sellainen parhainta, että onko se anonymisointi rekrytointi sitten niin kuin ehkä jotenkin tukevampi siihen Skills First ajatteluun versus sitten tämmöinen, Suomessa on aika pienet piirit, mä veikkaan, että se on yksi syy, miksi Suomessa ehkä tuo anonymisointi on vähän sellainen harvemmassa käytössä niin kuin rekrytointiprosesseissa. Aina joku on jonkun tuttu ja edespäin, niin mietin sitä, että mitä Skills First niin oikeasti teille sitten tarkoittaa. Joo, mä sanoisin, että tietenkin sitä anonymiteettia kannattaa harkita ja miettiä, että mihin se niin kuin voisi sopia, mutta ehdottomasti niin kuin Skills First mentaliteetti voi olla siellä myöskin ilman, että anonymisoidaan ehdokkaat. Ehkä se niin kuin perimmäinen filosofia siellä voisi tiivistää niin, että aikaisemmin se on ollut se CV, joka määrää, työkokemus, koulutus, tämmöiset niin kuin, hard skillsit tyyppisesti. Ja emme toki niitä väheksy edelleenkään, mutta se, että tulevaisuudessa se on enemmän ja enemmän ne taidot, se on jo nyt ne taidot, myöskin ne niin kuin kova osaaminen, mitä osaat tehdä, mutta ne pehmeät taidot, luontaiset taipumukset, persoonallisuuden piirteet. Ja suht vähän on tässä keskustelussa tosiaan tekoälyä sivuttu, mutta se, että miltä työmaailma, työtehtävät tulee näyttämään 5-10 vuoden päästä, se, että pelottaa omankin työn puolesta välillä, että mitä kaikkea sieltä karsiutuu pois. Oltiin keväällä LinkedIn-tapahtumassa ja en muista, en lähde heittämään ulkoa prosentteja tai muuta, mutta siellä oli niin kuin esimerkki, että hirvittävä määrä tulee olemaan rooleja, työtehtäviä tulevaisuudessa, joita ei ole vielä keksitty. Ja se on niin kuin pelottava ajatus, myös voi olla innostava ajatus, mutta siinä se ehkä tulee, että se, että jos tulevaisuudessa haen rekrytoijaa meidän tiimiin, niin mä en välttämättä katso sitä CVtä, että no oletko ollut rekrytoija aikaisemmissa kokemuksissasi, vaan että mitä skillsejä siellä on, mitä taitoja siellä on, mitkä on kommunikaatiotaidot, mitkä on myyntitaidot, mitkä on vaikka siellä LinkedIn-tapahtumassa oli, että tulevaisuuden rekrytoija saattaa joutua olemaan ekspertti vaikka datan analysoinnissa, Power BI ja tämän tyyppiset, niin se on ehkä se Skills First ajatus. Ja sitten minulle tuli mieleen tuosta niistä psykometrisistä arvioista se, että mun mielestä niin kuin monimuotoisuus tarkoittaa ehkä myös sitä, että on erilaisia persoonia luonteita niin kuin tiimissä, niin ehkä se, tämä ei ole ehkä kysymys, mutta ajatus vaan, että ajattelisin itse, että se psykometristen testien toteuttaminen tarjoaa myös mahdollisuuden valita vähän erilaisia ihmisiä niin kuin siihen tiimiin, että se on ehkä myös sitä monimuotoisuutta. Toi on todella hyvä pointti, ja ehkä kun käytetään arviointia rekrytoinnissa, niin monesti ehkä saattaa tulla se harha-ajatus, että just me yritetään kloonata. Että me ollaan silleen, että hei, nyt me halutaan matteja riviin, tai sitten se ajatus, että me haettaisiin jotain yksittäistä piirrettä. Ja se ei ole näin, ja ei saa tuijottaa mitään yksittäistä tulosta, yksittäistä piirrettä. Totta kai me saataan tietää roolissa, että tietyt piirteet ennustaa tässä roolissa suoriutumista, mutta se ei tarkoita, että vaikka sä olisit aivan päinvastoin. Esimerkiksi mä sanoisin, että Cleverillä pärjää ja viihtyy ihmiset, joilla on korkea muutosavoimuus. Ja samaan aikaan Roope Rajalla 8 vuotta Cleverillä ja meidän parhaita myyjiä vetää nykyään meidän alusta liiketoimintaa, niin mä aina käytän sua tässä esimerkkinä, koska taisi olla muutos 1 tai 2 siellä arvioinneissa. Ja samoin mä sanoisin, että meidän rekrytointikonsulttina ehkä todennäköisesti pärjää henkilö, jolla on
kova resilienssi, ehkä ei niin kuin herkkä. Samaan aikaan meidän rekrytoinnin Suomen vetäjät ja Mäenpää herkkyys 10, niin se just, että ei saa tuijottaa, niin kuin katsoa sitä kokonaisuutta. Me tarvitaan erilaisia ihmisiä, mutta se auttaa valtavasti myöskin se uuden ihmisen tiimiin ottamisessa, hänen tukemisessa, kun sä tiedät, missä ne hänen vahvimmat piirteet menee. Mulla on yksi tällainen käytännön kysymys, kun me ollaan just otettu nuo testit läpi käyttää, niin mä oon itse vähän niin kuin tasapainotellut sen kanssa, että miten niin kuin henkilökohtaisia ne testit on periaatteessa sillä niin kuin sen hakijan kannalta. Jos mä toteutan testi jollekin myyjälle vaikka, niin miten mä uskallan vaikka sitä persona-osioa esimerkiksi jakaa tiimiläisille, että he saisivat vähän jotain esimapua, että hei, tällainen tiimiläinen on tulossa, tai sitten jos mä haluan jakaa sitä yleisesti ottaen vähän niin kuin, jos mä vaikka rekrytoin uutta myyntitiimiä ja sitten siitä semmoinen tiimi koostuu vähän niin kuin tällaisia just tämän tyyppisiä niin kuin luonteita ja ihmistyyppejä meillä on tässä myyntitiimissä, että se olisi jotenkin vähän niin kuin julkisempaa. Tai sitten, että jopa meidän markkinointi miettii, että hei, tästä voisi tehdä hienon somepostauksen, että meillä on niin kuin erityisen urheilusta kiinnostuneet myyjiä, että heillä on niin kuin korkeat tavoitteet ja he on niin kuin intohimoisia, että on vähän niin kuin, että monella on urheilutaustaa tai tehdään tämmöisiä niin kuin hauskoja tempauksia, mutta sen kanssa mä just tasapainotellut, että kenelle sitä voi jakaa sitä, just sitä vaikka sitä persoonaa. Että ehkä se abstraktio ja numeerinen kyvykkyys on semmoinen, mikä niin kuin, on tietyllä tapaa henkilökohtaisempi mun mielestä, mutta sitten se persoona. Erinomainen kysymys etenkin, kun mä just mainitsin 2 mun kollegaa tässä videolle ja kerroin heidän persoonasta, ei tullut mieleen. Toki ihmisten luvalla, ja toi on niin kuin mun mielestä ihana ajatus, ja ensinnäkin just tämmöinen tiimiytyminen. Cleveriltä saa tiimiworkshoppeja juurikin tämän aiheen ympärille, se, että mitkä ne sun vahvimmat taipumukset on, auttaa ymmärtämään toinen toistansa. Ja samoin sitten tämä, kun uusi ihminen tulee tiimiin, meiltä saa onboarding-raportin, eli johtamisen tueksi, perehdyttämisen tueksi, niin se tieto, että okei, jos sieltä tulee vaikka keskimääräistä niin kun ehkä henkilö, kellä ei ole se kaikista ekstrovertein ja menee hetki, että ottaa ehkä semmoista kuuntelevaa roolia ensin tiimissä, niin se voi olla tosi hyvä tieto tiimille, että hei, hän ei ehkä ole aina suunapäänä, mutta ei tarkoita sitä, etteikö ole messissä. Mutta toki, toisin kuin minä, niin ehkä lupaa kannattaa kysyä. Herääkö vielä kysymyksiä? Mä voisin kysyä semmoisen, että miten te näette, että miten toi unohtumaton hakijakokemus eroaa tavallaan semmoisessa vaikka massarekryys versus siitä suorahausta headhuntauksessa? Onko jotain isoja eroja tai vaikka niitä suhden kuoppia tai haasteita? Kysymys. Musta tuntuu, että tämä, mistä me ollaan puhuttu, niin onko se ollut unohtumatonta hakijakokemusta? Et musta tuntuu, että meidän viesti on ollut se, että semmoinen hyvä, suunniteltu, standardoitu, niin se on jo niinku tosi hyvä. En mä tiedä, onko se unohtumaton, mutta haluan, että se on se niinku minun teesi. Niin varmaan niin kuin lähtökohtaisesti se prosessi on erilainen, jos puhutaan suorahausta versus sitten vaikka avoimesti ilmoituksen kautta tapahtuvasta. Mutta mä sanoisin, että ne fundamentit kyllä siellä on aika lailla samankaltaisia, se suunnittelu, että mitä ollaan tekemässä ja tavallaan siitä seuraavat stepit, niin kyllä se niin kuin sen eron tekee sitten ikään kuin onnistuneen tai unohtumattoman ja sitten unohtuvan kokemuksen välillä. Joo, ja mun mielestä niin kuin just on tosi hyvä, että niin kuin ajatellaan silleen isosti, halutaan niin kuin sitä maailmanluokan kokemusta antaa, mutta kun tosiaan fakta on se, että kun se bare minimum ei myöskään niin kuin tapahdu, niin mietitään kaikki sitä ensin ja sitten kun se on kondiksessa. Totta kai sä omalla persoonalla, omalla sillä, niin kuin, että sä huomioit ihmisen just yksilönä ja henkilönä ja sille, että sille tulee se olo, että minä katson nyt sinua, kun me käydään tätä keskustelua, niin kyllä se antaa jo aika hyviä eväitä siihen, niin kuin, että jää hyvä fiilis ja jää se kiva muistijälki siitä.
Ehkä jos jatkan vielä sen verran, että jos miettii nyt hakija- tai ehdokaskokemusta, osaajakokemusta, polkua, niin sitähän ei pidä ajatella sillä tavalla, että se jollain tavalla päättyy se kokemus sit siihen, kun sä laitat nimet paperiin, vaan sen jälkeen on onboardaus, sitten se, että sä pääset ikään kuin siihen porukkaan mukaan, ja siinä kohtaa se ikään kuin alkaa jo vähän niin kuin sulautua siihen työntekijäkokemukseen. Niin mun mielestä pitää niin kuin myös varoa sitä, että me ei niin kuin hirveästi tehdä jotain semmoista haippia sen ympärillä, että miten magea tämä hakeminen nyt on, jos se eroaa sit huomattavasti siitä, että mitä se arki siellä on. Et mieluummin tekee semmoisen, että ne odotukset tulee hallittua sillä tavalla, että kun ihminen tavallaan siirtyy sitten sinne organisaation osaksi, niin se pysyy niin kuin jollain tavalla koherenttina se story. Tämä on hyvä pointti kyllä, joo. Samaa mieltä. Mulla on paljon kuullut kokemuksia tavallaan siitä, että hakija siinä hakuvaiheessa on tietynlainen kokemus ja sitten kun on mennyt organisaation töihin, niin sitten se on aika nopeasti tavallaan käynytkin erilaiseksi ja sitten niin, aika useasti se loppuu aika nopeasti sitten se työsuhde myös siinä. Sulla oli kanssa kysymys. Yksi konkreettinen kysymys, kun on puhuttu nyt siitä hakijakokemuksesta ja puhuitte siitä mittaamisesta, NPS:stä. Mitä te sanoisitte, ei unohtumaton NPS, mutta semmoinen hyvä, että jos mietitään sitä niin kuin kokemusta, mikä on tullut, niin mitä te sanoisitte, että mikä on hyvä NPS? Ottaen nyt huomioon ne kaikki hakijat, myös ne ei-kiitoksen saaneet haastatellut. Riippuu niistä massoista tietenkin. Varmaan toimialasta. Ja Niin. Muistan, niin kuin, mikä tämä yleinen kuluttaja, no sinänsä joskus sanotaan, että kaikki nollan yläpuolella on jo positiivista, ehkä niin kuin kuluttajamaailmassa semmoinen 30-40kin, niin se, että jos on oikeasti on taloja, jotka saa, asiakas kertoo, että sai 20 000 hakemusta, niin sanotaan, että tuommoisessa se, että se on jopa siellä 30-40, niin saattaa olla ihan ok suoritus, mutta kyllä toki sen mielellään itse näkee siellä 70 plus tasolla. Joo, ja jossain sanotaan, että kaikki mikä on yli 50, niin silloin jo erinomainen. Että niin kuin, se on tosiaan niin toimialariippuvainen ja sitten kun miettii mikä niin kuin itse näen työkalusta, että mikä se niin kuin globaali niin kuin verrokkiluku on. Ja se vaihtelee siis niin kuin vähän miinuksen puolella, vähän plussan puolella. Että niin kuin, sitten on semmoinen, että meillä on paljon parempi kuin tuo globaali on tuossa. Yes! Niin varmaan niin kuin vanhana NPS-viisastelijana niin voin sanoa, että ehkä olennaisempaa on se, että miten te vertaatte ikään kuin omaan suoriutumiseen aikaisemmin ja että mikä se kehitys on siinä ollut. Taikka sitten, jos on oikeasti tiedossa ikään kuin saman toimialan, samankaltaisia kilpailijoita, harvoin on. 50 on aika hullun kova kyllä jo näin. Sitten jos lähdetään ihan sanotaan perustyöpaikka, jos mietitään niin kuin ENPS:ää, niin monessa työpaikassa ollaan onnellisia, jos se on yli 0. Että tavallaan se vaihtelee niin paljon, että mä niin kuin ennemmin katsoisin ikään kuin sitä omaa performanssia taaksepäin ja katsoisin, että miten se kehitys siinä tapahtuu. Koska oma mutu on siis se, että ehdokkaiden NPS on mitattu verrattain suht lyhyen aikaa siis Suomessa. Et, niin kuin ainakin oma mutu on viimeisten vuosien aikana sitä vasta alkanut tulee, jolloin ei tietenkään ole kauheasti vielä julkistettu tuonne eettereihin, että mitä se on. Niin sen takia kiva kuulla. Jostain luin, että 0-50 on semmoinen hyvä, mutta se on aika iso vaihtelu. Se on aika iso haarukka kyllä joo. Kiva kuulla ajatuksia, kiitos. Yksi kysymys täältä vielä. Miten tuo videohakemus tai videohaastattelu, onko se reliikki vai onko se vielä voimissaan ja miten ihmiset siihen suhtautuu? On vielä. En tiedä onko voimissaan, mutta on. Ehkä tässäkin just se niin kun en hakisi koodaria videohaastattelulla, mutta sitten se kesätyöhaku, missä tulee satoja tai jopa tuhansia hakijoita, niin siinä se voi olla tosi pätevä. Kyllähän monesti hakijat jännittää, ei se varmaan ole se kaikista mieluisin työkalu, mutta ehkä sitten se, kun hakija ymmärtää sen, että sillä saadaan kuitenkin moninkertaistettua se määrä hakijoita, ehdokkaita, kestä saadaan edes kasvot ja joku touchi, kaikkia ei voida haastatella, niin tommosissa mä näen, että se on tosi hyvä. Kyllä sitä mullekin myynnissä, niin sitä kysytään aika paljon vielä, niin kuin videokyselyitä, ja kyllä mä näen, että sillä on myös paikkansa just vähän roolisidonnainen siinä, että
jos on semmoinen rooli, missä haetaan, että on paljon ihmisten kanssa ja kommunikoidaan, niin sit ehkä siinä saa ihan hyvän kuvan, jos on paljon niin kuin massaa, mutta sitten niin kuin sanoin, niin ei kaikkiin rooleihin ei välttämättä niin kuin kannata laittaa sitä videohaastattelua. Sitten kun niitäkin voidaan, niin kuin meidänkin järjestelmässä ollaan tehty tälleen joillekin asiakkaille, että se hakulomake on hyvin yksinkertainen ja siinä pyydetään ehkä CVtä ja sitten siitä muutama päivä sen jälkeen, jos se vaikuttaa potentiaaliselta, niin saatetaan pyytää sitten hakukirjettä tai vaikka, että hei, me oltaisiin kiinnostuttu kuulemaan vähän lisää susta, vastaatko näihin muutamaan videokysymykseen. Niin se on taas silleen asteen verran niin kuin helpompi sille hakijalle. Niin tällaisin se toimii kyllä ihan hyvin. Varmaan semmoisessa täydellisessä maailmassa niin meillä olisi ehdokkaalle erilaisia tapoja jättää se hakemus ja se, että mikä on niin kuin luontevin tapa ilmaista itseensä, niin vaihtelee varmaan aika paljonkin näin. Rekrytoijan näkökulmasta se kesätyöt on varmaan semmoinen tyypillinen, mistä käytetään, mutta sitten pitää niin kuin myös miettiä se, että jos ne alkaa olla jotain 5 minuutin pätkiä ja niitä tulee 1000, niin sä katot niitä sitten silloin kesälläkin vielä että tavallaan siinä pitää vähän niin kuin pystyy myös ennakoimaan sit se, että mikä se volyymi on ja näin. Ja tosi tärkeää, että ohjeistaa myös sen ihmisen, että kerron nämä ja nämä asiat tämmöisessä ajassa. Niin silloin siitä tulee semmoinen, että sä voit oikeasti saada niin kuin sen jossain niin kuin järkevässä ajassa läpikäytyä myös. Just näin. Ja mä oon siis ihan samaa mieltä siitä, että niille on aikansa ja paikkansa. Itse henkilökohtaisesti mä tykkään tosi paljon käyttää just sen takia, koska hakijoita on paljon ja sitten sieltä jää paremmin mieleen ja ihmiset pystyy niinku kertomaan vielä vähän lisää itsestään, mut ihan totta, että hyvin kokeneiden ihmisten kohdalla tai IT-ihmisten kohdalla niin en mä näe sitä niin tarpeelliseksi. Mutta just tää tämmöiset niinku vuorovaikutusta vaativat tehtävät, niin niissä tosi hyvä. Sitten, löytyykö vielä? Ihanaa, kun oli kysymyksiä. Yllättävää. Se oli kyllä. No nämä rekry-ihmiset on tämmöisiä. Niin. No mä luulen, että hei, jos ei enää ole, niin me voitaisiin alkaa laittaa tätä paneelikeskustelua pikkuhiljaa purkkiin. Erittäin iso kiitos kaikille vieraille. Mun mielestä voitaisiin antaa vieraille isot aplodit, että on tänne asti tullut. Ja hei, ilta ei lopu tähän. Virvokkeita saa ottaa lisää, ruokaa saa ottaa lisää ja yleinen verkostoituminen on jatkuu. Kiitos. Kiitos. Kiitos.